ennenkin on aloittanut videon parranajolla, niin aloitetaan myös tällä kertaa. Ja että missä olen? Gran Canarialla, Maspalmosin lähellä Bahia Feliz nimisellä hotellilla. Vedenrantaa jossakin tuolla suunnalla. Triathlon Helsingin järjestämällä viikon mittaisella tämmöisellä urheiluleirillä luvassa pyöräilyä, uintia ja vähän juoksua ja lämmintä auringonpaistetta. Tervetuloa uuden videon pariin. Jos en maininnut vielä, niin Helsinki Triathlonin järjestämä leiri on kyseessä. Vuokrasin pyörän. Tää on Synapse Carbon 2 sähkövaihteilla. Tämän näköinen pillari. Huone on tämän näköinen. Petri Kämppiksenä oma huone täällä. Tämän näköinen. Olisi tällä tilaakin ollut parempi tämä vaihtoehto kuin yksin omassa huoneessa vähän kalliimmalla hinnalla. Tosiaan tuntemattomia ihmisiä kaikki tähän asti, mutta tässä tulee tutuksi leirin aikana. Leirin ohjelmassa tosiaan uintia, pyöräilyä ja vähän juoksua. Nivusvaivaa kun on ollut, niin ei haittaa, että juoksua ei niin paljon olekaan. Mutta hellette taitaa olla tänäänkin sunnuntaina tiedossa. Pyörälenkki tuossa lähtee tunnin päästä. Pyörälenkkiä väännetty 2,5 tuntia. Tässä ruvetaan voiton puolella olemaan. Täältä tulee vastaan näitä treenikavereita. Uusi pyörä on toiminut hyvin. Tämmönen härveli. Tarkoituksella semmoisen hitaamman porukan, että jo pari kuukautta en ole pyöräillyt, niin
että tulisin siinä ihan mukavasti. Ainakin kun noin lähentäjät yleensä tahtoo vähän rasittua pyöräilystä, niin tein ihan ekalla lenkillä sitten olisi tööt. 89 kilsaa, 26 vähän vajaa keskivauhti, 115 keskivatit. Keskisyke oli 130 kuitenkin. Täällä on niin törkeen kuuma, että se nostaa sykettä. Oikean vasemman välinen toi tasapaino, se kiinnostaa tosi paljon. 61-39, että parempaan suuntaan on menossa.